niin käy Sasulle. Floristin ottein teen niistä kimppuun. Seuraavat sanat kirjoitan korttiin. Onnea ja menestystä paljon sulle. Tietysti kaikki nää on Sasulle. Joskus vain tuntuu, että mitkä sanat ei oo tarpeeksi kertomaan sitä, mitä todella toivon, tärkeimpiä, joita ei saa rahalla. Eli onnea! Kasvaa kukka, niitä joita hipit tökkii yksin. Muutaman henkisesti poimin sulle ja toivon.